Kyse ole siitä, mitä me haluamme. Kyse on siitä, mitä sinä haluat. Sen takia me olemme täällä. En mä oon teitä tänne kutsunut. Ketä ikinä oottekaan, niin lähtekää ja jättekää mut rauhaa! Apua! Äiti, älä pelkää, ton aivan turhaa! Nyt on rauhan aika! Ei meille mitkään ovet ole lukittuja joulun aikaa. Etkö usko joulun taikaan? En mä mikään tyhmä! En mä usko mihinkään lasten loruihin! Joulun taika on todellista. Sinun tarvitsee vain uskoa siihen. En mä halua mitään taikoja! Lähtekää pois! Auttakaa joku! Apua! Auttakaa! Okei. Tän on pakkola unta. Mä oon mun omassa sängyssä, ja te ette oo todellisia. Jos mä suljen silmät ja keskityn oikein kovasti, niin herään ja te ootte pois! Nyt, kun minulla on sinun huomiosi. Tämän takia me olemme täällä. Joulupukki. Ho, ho, ho.